Morjens. Jos sua kiinnostaa halvat NR-kolikot, sä voit ostaa niitä Deskin linkin kautta. Siellä on myös alennuskoodi VSK. Saat 5% alennusta. No niin, oikein hyvää sunnuntai-aamua vaan kaikille. Avataan pari tommoset Black Friday-paketit ja katsotaan, että minkälaisia ne on. Aika moni on pyytänyt, että voisinko videolla avata, niin avataan pois. Ja mä laitan tähän näiden pakettien perään sitten muutaman klipin tuolta Rivalsista, mitä on pelannut. Niin kommentoikaa noista maalivahdeista. Tai ylipäätänsä, että mitä te olette tästä tämän vuoden NRistä mieltä. Mua ainakin ärsyttää ihan suunnattomasti tuossa gameplayssä just toi maalivahtien huonous. Se on käytännössä ihan sama, että kuka sulla siellä maalilla on, niin ei ne tunnu ottavan yhtään mitään kiinni. Ensimmäisessä klipissä vastustajalla oli erikoiskortti Ben Bishop, 83 overaali maalissa, ja siinä pelissä taisi tulla, tuliko siinä 18 maalia, mikä on ihan järkyttävä lukema jo niin kuin sekin. Ja sitten toisessa klipissä vastustajalla oli Antti Raanta maalissa, ja siinäkin taisi tulla joku 15 maalia. Ja mulla on siis molemmissa niissä klipeissä toi Vasilevski maalilla, eli siitä voitte nyt sitten vähän katsoa, että ottaako semmoinen pidempi maalivahti, eli Bishoppi, ottaako lyhyempi vai ottaako tommonen normiveska, niin kuin mulla toi Vasilevski, niin jättäkää oma mielipide noista maalivahdeista, ja ylipäätänsä kaikkihan me tiedetään jo, että syötä takakulmalle, niin 90 on sisässä, ja sillä tavalla noi käytännössä kaikki pelit menee, että ihan tajuton määrä tulee just niitä poikittais syöttä vaan sinne takakulmalle ja pam pam pam, se on siellä. En tiedä mitä pitäisi mieltä olla, mutta erikoiskortteja nyt pukkaa taas ovista ja ikkunoista, ja sit kun siellä on tuo Black Friday-paketti vielä, missä oliko se 89% chanssillä saa plus 85, niin saattaa korttia arvotkin vähän romahtaa sitten. Prime Timeja, sama viikonjoukkue edelleen totta kai, ja sitten vielä näitä franchise-lipukkeita, Crosbyt, Kaborgit, McDavidit, sun muut kumppanit siellä. Niin mietin, että pitäisikö sitten kerätä tohon seuraavaan tommoseen eventtiin sitten niitä kultakeräilykortteja, niin mietit, pitäisikö avata tämmönen paketti. Täältä nyt saisi yhden semmosen, ja sitten siinä olisi vielä se chanssi, että sieltä saattaisi ehkä saada jopa jonkun käyttökelpoisen pelaajan. No, avataan tämmönen, ja avataan sitten tommonen Black Friday pakettikin. Vois vaikka sen Davisin mulle sieltä antaa Chicago-tiimiin, olisi kiva yllätys. Ryan Johansseni. Eikös mä... Ei vittu. Ai. Mä sain tää edelliselläkin kerralla tää saman sankarin täältä paketista. No. Nyt täytyy sanoa, että nyt oli kyllä niinku skämmien skämmi. Miten helvetissä se voi olla mahdollista, että tulee kaksi samaa pelaajaa? Viime viikolla ja... No joo. Morjens. Joo, se oli sellaista. Se oli sellaista, ja sitten mennään tän kimppuun, ja tää mua hirvittää, koska jos se antaa täältä jonkun tyyli Gibsonin tai jonkun Normi Holtpin, just sen 85 kortin, niin... No. 85 kortti nyt sitten Barkovi. Sekö se on se meidän lappu?
Sekö se on se meidän lappu nyt sitten? Oi, Jeesus, jos toi oli paras, niin... Niin. Come on, ei mennyt hukkaan, Ovetski, niin kyllä kelpaa. Mä jo säikähin, että jumalauta, jääkö se siihen Barkoviin? No ei jääny, ei jääny. Elikkä, tämän mun paketin avauksen perusteella, niin tämähän on aika vörtti paketti kyllä. Että Ovetskinia mulla ei ole aikaisemmin ollutkaan ja täytyy ottaa kyllä ehdottomasti kokeiluun. Ovetskini on kumminkin vuodesta toiseen aina ihan sairaan hyvä kortti, niin miksi ei myös tänäkin vuonna nyt katsotaan, että se tulee varmasti sitten otettua se Ovetskini, että ei käy semmoista kämmiä, että jää Ovetskini tonne. Ja tuskipa täältä nyt enää mitään sitten semmoista ihmeellistä tulee, en jotenkin jaksa uskoa, mutta katsotaan. Ja Ovetskinihan olikin, taisi olla itse asiassa paras viikon joukkuekortti, minkä tuolta nyt pysty saada, että sikäli se nyt vähän korvasi taatun valintapaketin pettymystä sitten. Ja Vasilevski sieltä. Kyllä se pinkkiä se työntää, mutta kun tuo Vasilevskikin meillä on maalissa jo, me ei sillä silleen tehdä kyllä tuon taivaallista, mutta otetaanhan me se kuitenkin, koska overallin puolesta on ihan jees kortti, että näin. Eli kyllä näistä paketeista näköjään sitten ihan hyvällä prosentilla sitä pinkkiäkin vilahtaa. Saatiin kaksi pinkkiä, niin se on mun mielestä aika jees homma kyllä. Siitä lähetetään vaan boijat kokoelmiin ja sitten tässä on tämmönen paketti, että 12 korttia, vähintään 5 pelaajaa ja 2 taattua huipputaso pelaajaa. No, kokeillaan nyt vielä yksi sitten tommonenkin ja pistetään tämä video pakettiin. Ja Alex Goligoskin erikoislipuketta, Gladiatori Synergia, mikä on aivan turhake. Ei jotenkin säväytä. Tääkin kun olisi ollut erilaisella synergialla, sanotaan, että vaikka jakelijasynergialla, niin varmaan myyskin ihan kivasti, mutta ei. Eipä tuolla gladiaattorilla, niin ei montaa penniä saa sitten. Ja tää nyt näyttää selvästi olevan vähän heikompi paketti. Syöttävä pelirakentaja. Ja mitäs siellä nyt olisi muuten edes ollut? Noita huipputason pelaajia. Sitä mä en lukenut, että antaako tää tosta nykyisestä huipputasosta vai kaikista mahdollisista huipputaso pelaajista. Se antaa näköjään kaikista mahdollisista, koska noi kaverit ei edes ole tuolla prime timeissa tällä hetkellä. No jaa, se tekee siitä paketista ehkä sen verran mielenkiintoisen, että mehän ostetaan toinenkin sitten. Jos sieltä kerran pystyy aikaisempiakin tulla. Miksi ei? Annetaan mennä nyt, kun aloitettiin jo. No oi, kyllä maistuu. 178 senttimetrinen maalivahti. 76 overaali. Varmasti on ihan pätevä seppä. Ja valmentajaa. No Johan, nyt oli kyllä trolli, että olkaa näiden pakettien kanssa sitten aika varuillaan, että joo, mitäpä tästä nyt sanois, sama jengi jätkiä, 76 ja 74, että ei nyt ihan putkee tämä paketti mennyt ainakaan, että jos nyt jonkun paketin ostatte, niin ostakaa sitten vaikka tommonen Black Friday-paketti tai ihan oma harkinnan mukaan, mutta eipä mitään, mä laitan tähän videon perään nyt tänne klipit, niin mä yritin niistä mahdollisimman lyhkäiset leikata, että ei tarvii, koska niissä ei ole selostusta eikä mitään, niin ei tarvii sitten hirveä pitkää katella, mutta jees. Ei mitään, nähdään taas, moi.
Oi saatana! Come on! Sakku Koivun mestarikortti. Ai. Kylläpä maistuu. Kyllä maistuu, joo. Terve moro vaan. Semmosta. Something happened along the boards. Here's a chance in front. Here's a blast. Score! Lots of puck support. 4-on-4. Get the Blackhawks get a hold of the puck along the boards. 20 minutes. One. He scores! Within shouting distance. Right on the doorstep. Score! That one. All alone. Slides it across. Moves the puck along the half wall. He scores! 1-on-1 with the goaltender. It's a 2-on-1. He's got a breakaway. He's scored. From the point, looks to make something happen. Out front, scores. Chicago's gonna play it from the. Drives to the sweet spot. Out front. Nice feed inside the offensive zone from the boards. Here's a blast. Score. Attacking zone. Sends it over. Right out in front, denies them in close. Oh, he reads the play really well to get out in the. He scores! Wrists one! He scores with the goalie! He scores! Get the result they wanted on that power play. It's in! Hits the feed. And they fail to go tape to tape. Sometimes you're 100 feet from the puck when it goes into your own net. Score! Great poke check.